Puhtiin on tosiaan palvelu oman hyvinvoinnin ja terveyden seurantaa ja kehittämisen tueksi. Eli me tarjotaan laboratoriopaketteja helposti koottuina pakettina. Ne on helppo tilata tuolta Puhdin nettisivulta. Puhdin ja Kiskon yhteistyössä tosiaan oli tavoitteena tehdä oma Puhti-sovellus, minkä kautta raportoidaan asiakkaille hyvinvointia ja terveyteen liittyviä tietoja, labrakokeiden tuloksia. Ja siinä onnistuttiin asiakaspalautteen puolestakin tosi hyvin. Kiskon palvelussa on ollut ehkä semmoinen luotettavuus, ennakoitavuus, tärkeää ja hyvää. Ollut koko ajan semmoinen hallinnan tunne, tiedetty missä asiat menee. Sen kautta syntyy semmoinen luottamus ja helppo toimia yhdessä. Ja projektissa on tosiaan ollut hyvää se, että tätä palvelua on aidosti rakennettu yhdessä Kiskon kanssa. On ollut helppo toimia ja asiat on edennyt aikataulussa ja budjetissa. Ja tuo yhteistyö Kisko Labsin kanssa varmaan säästi meiltä aika paljon aikaa siinä, että he pystyivät toimimaan hyvänä kumppani siinä sen palvelun rakentamisen ihan alusta lähtien. Tosiaan lähdettiin ihan nollasta liikkeelle ja tavallaan sen luottamus siihen, että homma sujuu tai etenee, saadaan aikataulussa valmiiksi, niin se oli tosi hyvä ja se tietysti helpotti paljon meidän sitä alkuvaihetta uutena yrityksenä. Voisin suositella Kisko Labsia yrityksille, jotka haluaa luoda uusia palveluja, jotka hyödyntää digitalisaation mahdollisuuksia, on asiakaslähtöisiä, helppokäyttöisiä. Jos tämmöisiä on tavoitteena tehdä, niin mielelläni Kiskoon suosittelen.